did the h3, but I'm a wampa. This is an idea. Queen takes f2, bishop takes h3. My man. King's g1, queen takes f2. Okay. Oh, king takes f2, rook takes c5. What's my syötä? King goes over knight e5. He got three pawns. This bishop is, well, you got two pawns. Yo. Well, we're trying out Fortnite. I think it's good to debut. Speaking of TF. En mä voinut tehdä mitään sillä, kun mä yritin vaan osua siihen palloon ja... mä tipuin aika... Se... Ei! Ei! Joo! Kyllä. Outplayed. Miksi sä vetät? Mä päästään hyvin hyökkäykseen vaan tästä. Ohi menee sitkä, jenka tulee. Ei mene! Ei helvetti, mä katsoin kans, mihinkä helvettiin se yksi jäi, kun se meni ensin paljon edempään. Sit mä rupesin hidastaa, että mä rupesin feikkaa ja sit meinas tulla vähän kiire. Toi yksi lähti. Oi. Hyvä save. Mulla ei ollut yhtään boostia. Ettäks toi noitten omaa sen? Ei mä tein. Yeah. Vedithän omaa päähän päin. Ei mitään. Mitä? Ei se pitäisi instanttina lähteä takaspäin. Mitä? Aika moin ratkaisu. Mitä? Ei.
Tönäsin tuon. Ei! Mulla lippes vähän suori. Sen, kun mä olin niin huono sen aikaisemmassa tilanteessa. Näytti kyllä. Ei hitto, kun se osuit uudestaan. Se on joo. No se oli hyvä, se oli hyvä, se oli hyvä. Se oli kyllä aika jännä. Se, no se olisi kato tullut ihan suoraan mulle tuohon keskelle, mutta... Pistin tommosen. Pienen. Hiljaisen. Joo, hiljaisen. Oi! Oho! Vahinko maalien aatelija. Maatelijan aatelija. Ei läheskään. Ai oi oi. Mitä siinä käy? Järki. Ja mä vedän yli. Ei vittu, se oli niin lähellä. Meinasin vielä sanoa, että ethän vedä. Mikä magneetti sulla oli siellä seinällä? Mä pistin pikku kikkaa. Joo. Mitä? Okei. Backward squadi tosta. Ilman sua se olisi tullut. Siis Krillisin liittyy takaisin sit se taas. Joo. Oi Krillisiä. Mitäs voi? Mä tuhosin sen ihan sata oikeesti varmasti, mutta ei se vaan tuhoudu. Joo, näkyy pätkivämpä. Ei, taas mä otin sivusta oikein hypyn tonne. Mulla ei yhtään puu. Mitä matsi tää on? Se menikin vähän hiljempaa sinne, kun se osui tuohon autoon. Mitä?! Karkas auto. Tekee omaa. Oi oi. Mitä nää on vielä?
laskeutuminen. Vielä on mahkuja, ei. Hyvä. Kaikki menee ihan putkeen tässä pelissä. Jep. Mitä? Mä en tiedä, että mä olin ihan noin syvällä maalissa. Oikein kuuluu oikein. Ja sit sä kusut. Ja siis ei tässä niinku tunnu olevan mitään lagia niinku yleistä. Vee vaan toimi nappula. Yksin läpi. Rauha, rauha, rauha. Ei! Mitä pojat tekee? Rupee tappelee. Puolsi mikki. Ai jaa. Unohdin muuten. Yhtäkkiä. Ei. Joo, joo. Se on hyvin. Olit se vielä sen kautta? Oli. Ei kun siis, se ei ollut tuossa maalilla, mutta se oli tuo seinällä. Oh. Ja kato, mulla on 0 pistettä. Hei, anna mä aloin 10 pistettä. Hei, hei, hei!
Niin, nolla tilaa. Se on ohi. Oho, jätin tuomolle tuohon. Oli ihan... Tarkis pusti tässä. Mitä?! Se oli ihan satavarma maali ja mä vaan lensin yhtäkkiä johonkin. Siis kai... mitä helvettiä? Oh no. Ei oh mitään no. Hätää. Eikö? Ei mitään hätää, mähän sanoin. Maalin ees. Nois. Rocketman. Rocketmanille ei oo kaikki hyviä. Sä huokasit jo, että mulla oli huono suoritus, mutta oliko niin huono? Siis toi oli semmonen lagitaklaus räjähdys, et sillä ei ollut tarpeeksi vauhtia, niin peli pysäytti sen kokonaan. Joo. Typerää. Ei nyt saa sieltä. Sieltä johto. Ei! Tee reikä sit. Loistava. Oli aika lähellä. Ei sinne! Ei jumala. No niin. Eri asia. Katsoppa tota haltuunottoa. Joo. Ja kolmen pelaajaa keskeltä sieltä. No kun mä yritin vetää sen maalin sisään. Anna tulee, Anna rynnii mua koko ajan. Ei vittu. Ne kuljetti siis, ne pintsas sen ilmassa, kuljetti pintsillä sun. Luokse. Ei hitto! En mä nähny, et sä oot siellä mun alla vie. Kuinka yksi henkilö voi tönätä kolme tyyppiä pois siitä? Mene. Tolppa ja melkein kolmas tolppa. Onks tällä ketä? Oh. Sitten tilakin ottaa pienetkin täplät edestä. Ei hitto. Tän takia mä otin pienet täplät edestä. Jamilla on ollut hyviä höypätyksiä kyllä. Mä en oo mukana, ota vaan pallo ihaltuun. En tukse suolle. Ja me odotti lupaa. Niin, mä siis kyllä se hyvin pysyy katon päällä kyllä. Oi. Ei se Jamison maaleja. Mä jo innostuin, mutta sieltä tuli jostain.